Jaaha, moro taas. Joo, onkin ollut ihan mukavan kiiruista, niin ei ole ollut sellainen vapaa-ajan ongelmia ja ei ole taas video nyt keretty tekemään, niin, mutta tehdään nyt taas, niin, että mitä on tässä touhuttu hiukan. On tässä nyt meneillään sikahomma pitää sillain mukavan kiireisenä. Siinä on kylvetty. Ais katsoa tulleeks tosta mitään, on sen verran märkää ja alkaa olemaan vähän viileitäkin, että ihan mielenkiintoista katsoa. On nyt viimeinen vehdän kylvä, että täytyy nyt toivoa, että sitten muutama piippa sentään tulis tota. Joo, on tässä nyt menossa tonne emakkosikalalle ja on siellä pari juttua, mitä täytyy hoitaa maanantaiksi valmiiksi. Tänään on siis perjantai ja toi viikonloppu menee, tuossa on juuri kannostossa varmaan. Niin, täytyy ne hoitaa sitten tänään kuntoon. Ja toi. On sillä ollut ihan hauska nyt, kun tosiaan sitä juurikasta nyt nostetaan ensimmäistä kertaa meillä, niin on sillä hiukan erilaista. Katsotaan, yhtään osaa sanoa, kuinka paljon sitä tulee. Joku sanoo tulee ihan hyvin ja joku sanoo tulee ok ja joku sanoo, että enemmänkin voisi tulla. Että sit sen näkee, kun se menee tehtaalle ja toi sitten on sillä lailla vähän työllistävä vaikutus, kun täytyy tehdä noille tietä, mistä se ajetaan, että kun ei oo kääntöpaikkoja rekoille ja niin päin pois, niin täytyy nyt tähän samaan syssyyn tietysti tehdä tiet vielä Sauramon kuskeille tälleen ohi mennen, niin sitten vähän sellainen työllistää sanoni, niin. Mut juu, tosiaan eilen oli se Agriinno hommeli ja sieltä jäi käteen mainetta ja kunniaa ja kokemusta. Ykköspaikka meni onneksi olkoon vaan sille jollekin, mikä sitä hapettaa sitä vettä. Ihan hauska. Hauska kokemus oli, että ja kyllä ihan kovia oli ne muutkin mikä oli finaaliin päässyt, että aika hauska kokemus oli, että aika kovaan joukkoon olin sillä lailla päässyt kohtuu pienellä työllä vielä. Mutta ei se sivu on ihan vasta pilotointivaiheessa, että ei sen puoleen. Se on vasta ihan alussa, mutta olisi se hieno ollut voittaakin se, että toi. Sillä jäi pikkusen kalvamaan, että kun se oli kuitenkin jo niin lähellä sitten se voitto, niin sillä ei vähän harmittaa. Mutta onhan se kova kyllä se hapetusjuttukin, ettei sen puoleen. Joo, nyt päästiin, eli tuossa on nyt sitten toi, mikä on nostettu. Se nostettiin tiistai-ehtoolla. Vettä on tullut senkin jälkeen oikein aika lailla. Siinä on, olisiko toi nyt 50 metriä toi kasa. Tää nyt tää jatkuu sitten tää nosto. Siitä on nostettu ja on tää kyllä aikamoista möhtiämistä. Siinä on jonkunnäköistä kassaa.
tää tie petti tietysti, kun ollaan sitä santaa ajettu, niin tarvittiin hommata pari kuormaa mursketta tähän. Siinä on. Joo, siinä nousee jurtti. Täällä on tehty ikään kuin tie kuivurin ympäri, että pääsee. Vähän on vielä töyssyä, mutta aika möhjäämistä, mutta joo, täytyy toivoa, että reka pääsee ympäri. Jaha. Joo. Sinänsä muuten hauska, jos tää jättää tällä lailla, tästä saa kasvipeitteisyystue. Joku soittaa. No niin, joo, jatkuu. No, en oo tämmöstäkään ennen tehnyt, että ihan näin pehmeensä mennään kärryllä. Rupee olleen varmaan noin puolet nostettu, tai ylikin varmaan puolet nostettu. Siellä otetaan viljaa kuivurista ja niin päin pois. Mutta on kyllä aikamoista pelinpittoa tää nostaminen, kuransa rypeämistä ja niin päin pois. Ei oikein nostostakaan tahdo tulla mitään, kun koneet tukkii hiukan, kun on vähän turhan märkää. Kai se siitä sitten sano. Ei oteta sen takia vauhdista kyytiin, kun välillä joutuu toppailemaan yhtäkkiä. Niin. Joo, ne sanoo, että tää on hyvä maanparannuskasvikin, mutta kyllä mä luulen, että ne mennään miinuksen puolelle kyllä, kun joutuu hiukan mämmäköitteen täällä. Mut se on sitä. Kyllä, taas täynnä on. Kai siitä joku 40-50 tonnia siihen väliin varmaan tulee. Sillä on ihan hyvä, kun mä kumminkin olen tätä nyt kyntämässäkin jo. Niin. Kai siihen täytyy olla tyytyväinen. 70 tonnia oltiin tietysti hakemassa, mutta ainahan sitä ollaan. Ei, yksi tippu. Kurasia, mutta kaipa ne siitä vähän vielä putsaantuu. Joo, tämmöstä. No, kyllä niinku kyllä on sen verta märkää, että toi kärry kans menee kuin juna, kun ottaa yhdet varhot ja sitten seuraa niitä, varsinkin kun pakittaa. On tää kyllä. Tää varmaan menee siihen sarjassamme jankkuroidaan, kun keretään. Mut niin, tosiaan sillä lailla hauska, että jos tää jättää tämmöiseksi, niin tää saa kasvipeitteisyyden. Että mä
luulen kyllä, että tälle täytyy perusmuokkaus kyllä tehdä. Mutta sinänsä kuitenkin hauska. Hauska, että olisi semmonenkin mahdollisuus. Tosiaan toi kuivuri ympäri on nyt tehty kääntöpaikka tällä reisulla, kun pääsee kuskit sitten ajamaan sen. Ja on sitten hyötyä itsellekin, ei sen puoleen. Tää on ihan mielenkiintoinen kyllä, tää pakitus tohon. Kattelee itse peileistä. Maalautio meni ihan kerran. Kerralla meni nyt. Mä aikaisemmat reisut mä oon tapellut niin pirusti. Oikein vaan perusteellisesti taistellut, mutta meni kerrasta. Aika hauska. Sitä voisi vaikka olla tähän aikaan Tampereella jossain pubissakin. Esimerkiksi Ihkussa. Sekä huono olisi. Olisi ihan kivaa. Voisi olla tuttuja ja kaikkea. Päivä. Siinä on vielä jonkun verran juurikasta siellä nosto menneen. Ei taas eilenkä ei selvitty ilman. Varmaan ihan tonnin vahinkoa tullut, mutta jonkun asteinen kumminkin tota siinä pimmeessä kun häsläsin, niin olisi voinut ottaa kyllä videollekin, mutta en mä viittinyt ottaa, kun ei oo omat tota noin kärryt, niin ottanut, mutta olisi voinut ottaa kyllä. Niin toi ajoin vähän liian pitkälle juurikasaumaan ja ei takalaita auennu, ja sitten kun vetäisin kipin pystyyn, niin siitä sitten takalaita mutkalle ja RT:stä viljakasetti paskaks. Niin semmonen perus perjantaiehto siihen sitten vielä. Mut
mutta rupee sekin olla jo kunnossa kuitenkin, ettei siinä sillä ei mitään hätää. No on tätä nyt jonkun verran kumminkin tässä tätä jurttia, että mä en tiedä minkä verran tätä niinku kuuluu olla, mutta täällä nyt jonkun asteiset kasat kuitenkin. Joo. Ihan hauskaa. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. On saatu ylös ja montaa lajia saatu eteenpäin. Toi sai piti olla maanantai, tänään on siis keskiviikko vissiin, ja toi yhteistyökumppani päätti hommata pressut jostain ja peitteli sillä. Ajattelin vettää sen helpomman kautta ja puhallettaa noin oljet siihen. Ja tässä nyt kun ollaan, niin vettä on tullut kyllä oikein aika lailla. Rupee vettää ruskeeksi.
vehnät. Se on semmoista. Täytyy toivoa, ettei enää ihan kauheasti sataisi. Tein muuten semmonen pikku vinkki vitonen. Otin äsken sademittarin. Vein sisälle. Aha, puhelu. Tapa, se on tietysti toikin aloittaa. Kyntäminen tota noin. Joo. Joo, morjesta sentään. Mitä? Mukaan pitää nyt tota jää. Joo. Kyllä tota, tänään papalle, että likosta jää sieltä Julikas pellolta. No niin. Sanotaan kai se. No kyllä se varmaan se rikkoo. Aika hienosti. Meneekö hienosti? Joo. No niin, ei sit oo mitään hätää. Joo. Lintu ihmettelee. No niin, ihmettelee kyllä. Hakkeeks sä madon siellä? Hakkee. Joo. Hakenokki. Kyllä siitä varmaan ihmeen hyväks menee, että tää ei oo pahasti painunut, mutta toi seuraava pelto on jonkun verran. Niin siinä kyllä varmaan jonkun verran ongelmia tulee, että tulee, ei tuu kauhean tasasta kyntöä. Sitten haettiin jo juurtit, että toi. Eikä lailla tullu maata muuten tähän. Ei sitä turhaan sanota puhdistuskuormaimeksi. Ei niin. Siellä se ropa on. Mennään kattoo sitä. Ei missä siellä? No tuolla noin. Mennään kattoo sitä. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time. You're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell,
never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take.